Miksi tämä näyttää tältä? Arsi. Mitä vittua? Heikki, tuu paska kattoo. Kuuluisko tanolla kiinni? Joo, vittu instant reklamaatio autoliikkeelle, jos vittu. Joo. Häh? Jep. Se on niinku haljennut molemmilta puolilta. Mitä vittua tää meinaa? Elämäsi parhaita valintoja. Saka. Siellä palaa mersuvalo. Jep. Saatanaa. Kun mä sanon, että koupet on vitun siistejä, niin tää on mitä mä tarkoitan. Tää on niinku exactly mitä mä meinaan. Kattokaa tää on, tätä. Tää on se koupe. Mitä vittua arsivideolla? Arsivideolla. Laita siitä. Tuttu nettune. Vittu alkoholisti nykyään. Joo, se on tossa tukikortti. Ai että, tää on tosi seksikäs. Täällä on tämmönen 50-luvun helikopteri. Täällä on tehty muun muassa 67 vuonna Grönlannissa jäätutkintalentoja. Mitäs muuta? No mä sen verran observasin tätä konetta, että tässä on 6-sylinterinen bokserikone. 200 hehtaa. 6-sylinterinen bokserikone? Jep, kato sitä. Mitä helvettiä? Alus. Ei saatana. Vittu pelkkä lasi. Oh, mikä Honda tää on? No okei, okay, keskitytään oleelliseen. Mitä helvettiä? Tuolla uskaltaisitko ajaa? Ihan helposti. Se on niin yksinkertainen väkiosa. Siis ihan vittu noi kuulokkeet oikeesti. Joten tosiaan Bemarin katsastusprojekti edistyy. Se on vähän ollut tossa tauolla pari kuukautta. Nyt siihen pitäisi vaan vaihtaa enää ABS-sensori, mikä meillä on täällä. Maistas tästä. Mä voin maistaa, mut pitää vaihtaa ABS-sensori, että siinä ei oo vikakoodi, että sen saa leimalt läpi, mut muuten sen pitäisi olla ihan fine nyt. Fitment check. Kato, tää välitä. Jep, tohon menis kortti ihan hyvin. Hyvä väli löytyy. No niin, fitment checkki. Pitää vähän ehkä täyttää noit rengas. Täällä on kato, paljon vähemmän kuin tuolla toisella puolella. Jos renkaat täyttää, niin eikö on sitten fitmentit kunnossa? No niin, nyt on renkaassa ilmaa, nyt fitment checkki. Äsken mahtui käsi. Ei mahu vittu enää. Ei mahu enää, no niin. Ai että. Vähän klauttaa kiinni. Se on tyylin toi taka. Joo, mut kuuntelepa kun mä käännän tätä. Kato, mä käännän ja painan. Ei ne ees ota kiinni. Ei otakaan se. Se ottaa takaakin. Jep, mut ei kyllä ees hirveen pahasti. Se jos vähän taivuttaa tai jotain palaa pois, se on helvetin. Niin siellä on ruma mersu. Ihan vitun paska. Ihan vitun ruma. Ihan hirveä. Mut siinä on oikeiden miesten auto. Joku vois ostaa ton pois. Jep, haluuko joku mersun? No niin, tässä on teille mysteeri. Tietääkö pojat mikä tämä on? Toi on hyvä. Arsi osti 2 mersua ja nyt se harkitsee Bemaria, kun ne olikin ihan paskoja. Töyttää, jos haluat nähdä keskisormen. Tää. Sit, onks tää tarpeeksi suorassa? Ei vitussa. Näin. Kato, meneekö ne nostokohtiin, mut ei vitussa. Mitä vittua? On aika lailla suorassa. On se rämmillä eessä, joutun. Mä en saa oveesi auki. Ei se haittaa. Kyllä sä saat, kun sä olet tarpeeksi vaikka. Ota kahta passia. Mä just taisin, että täällä helikopterissahan vittu palahan lukee lapulla, että vuosimalli 5.1 tuotu Suomeen käytettynä 60 ja sitten suoritettu jäätiedustelulentoja Grönlannissa. Yhden henkilön kuormalla 120 kilsaa tunnissa. Polttoaineen kulutus 65 litraa tunnissa. Ja toiminta-aika on tunti 40 minuuttia. Mitä helvettiä?
Mitä helvettiin? Ja täällä just 29 US Gal 91 Octane. Tämä video on toteutettu yhteistyössä Sakan autohuollon kanssa. Kannattaa ostaa Pitu. Sakalta auto. Sieltä saa 30 vikakoodia kaupan päälle. No toi on hyvä. Mersus meinaa palaa joku 30-40 vikakoodia. Mieti kun ostaisitte 16 tonnin Mersun liikkeestä ja siinä on 40 vikakoodia. Harmittaisko? Jep, vituttaisko teitä henkilökohtaisesti? Ja katto vuotaa. Sekin vielä. No niin. Ja sitten Repsikan puolen takaovessa ei toimi keskuslukitus. Mua hämmennetään. Mulla ei ole mitään hajua, mitä se tekee. Kattokaa, kun tossa lukee rotation, niin sit se menee... Mut entä jos pakittaa? Siis se menee... Tähän on väärinpäin sitten. Jep, totta. Pakilla ne ei pyöri. Jos rotation on väärinpäin, niin sit tietäisitä, kun toi vannehan pyörii näin päin, niin sit se rengas menis tolleen päin siinä ympärillä, niin sit tää pakittais aina, kun painaa kaasua. Noniin. Tää on aina kuumottavaa, kun ei tiedä, et pääseeks himaa. Kun rupee asentamaan autoa, vittu. Miks tää näyttää tältä? Siit puuttuu pala. Arsi. Mitä vittua? Heikki, tuupas kattoo. Heikki, tuupa kattoo. Mikä ei oo kiinni? Tää toisella puolella. Tuu kattoo. Kuuluisko tän olla kiinni? Joo, vittu instant reklamaatio autoliikkeelle, jos vittu. No ei, joo. Häh? Jep, häh? Se on niinku haljennut molemmilta puolilta. Mitä vittua tää meinaa? Äijä, viet kuluttajasuojalautakuntaan tän. Sinne on koitettu soittaa jo vittu monta kertaa. Jos se ei mene, niin sitten... Ja tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Saka-autoliikkeen kanssa. Siitä vaan vielä. Näinkö ne iskarit asennetaan? Juu, no ainakin nää Sakan Sakan iskarit. Näin ne Sakan insinöörit on vaihtanut iskarit. Mercedes-Benz perseelleen lens. Oi. Kuka on juuri sinun lempihypettäjäsi? Hyper. Heitä kyllä vähän vielä lisää. Joo. Katsotaas mitä. Blue tuut iskarit. Nyt vähän jännittää pojat. Toi vitun pelon katse äijän silmissä. Hei, teillä on muuten jäskäri paljon. No se perä on vielä ylhäällä. Ei saa, ei noin, ei saatana. Hän on tässä. Sillä pystyy taas vittu ajaan, kun sieltä se laakeri räjähti. Ja nyt pitäisi selvittää, mikä noista ABS-sensoreista on paskana, että voitais viedä tää leimalle, mutta me tarvittaisiin se vikakoodin lukija, niin vähän paska keissi, että joo. Sitten me otetaan kanssa noi, kun täällä on nämä punaiset enkelit, niin me otetaan ne irti, että saa tän katsastettua ja... Jep, ettei tuu sitten niistä vittuulua ja... Pitää ostaa semmoset valkoiset jossain välissä, mut vittu kun ne maksaa niin helvetisti, niin... Tässä autossa on muita kohteita, mihin voi rahaa käyttää ennen sitä. Hän on nyt vitussa. Ja... Täällä on se
se ei oikein... Siellä on se johto, mikä pitää ottaa vittu. Mua itteeni on häirinnyt se, että Jusun videoilla näyttää siltä, että se ei itse tee mitään, mutta selitys on se, että se kuvaa. Joten no, tässä on nyt todiste, että Jusu tekee jotain. Sä aloitit kuvaan, kun nää on jo kaikki kiinni, mut... Joo, mä... Sen näkee minä... takista ja kaikki naamasta. Jep, olen ottanut tämän irti. Ei Heikki ei ottanut tässä yhtään, otin vittu renkaankin niitä irti ja vittu kaikki johotas ensin, mut... Joo, siellä se on se sensori. Ehkä se olisi tää, kun jos sä katot tätä, niin onhan toi tosta päästä mennyt tolleen ihan selvästi paskaksi. Ei se... Hetkinen, nyt mä tajusin, miksei mä löytänyt enää, mihin se ruuvi menee. Sen takia mä en löytänyt sille ruuville reikää. Mä olisin, että, siinähän se vastakappale on. Mitä vittua, miksei se mene tohon enää, mut... Heikki, meilläkin on se kiinno takapanchauspaikka. Testissä Ford Kaan takapenkit. Vitu hyvin mahtuu. Helvetin hyvin tilaa. Täällä ei oo mitään. Eiku mitä? Mitä? Jumalauta. Tää on aika helvetin iso. Mitä helvettiä? Se on niinku se huijaa. Tässä on tämmönen ramppi. Täällä on vaan tämmönen vittu hyvä auto. Tällä puolella ei oo. Tällä puolella ei oo. Ei saatana. Corolla soundcheck. Tänään mä pääsen ajaan Ford Kaan ulos hallista. Katsotaas. En oo ikinä ennen ajanut Kaalla, mutta oon ajanut Fiestalla. Ai että, mitä? Tässä ei lue, mistä tässä on pakki. Mulla on käsijarru. Joo. Se oli siellä, missä sen kuuluukin olla. Joo. Ai että, hiluksi. Ei saatana. Täytyy sanoa, että toi pari metriä, mitä mä ajoin, tää tuntuu tosi laiskalta pieneltä Fiestalta. Mut tällä siis on ajettu 31 000 kilsaa. Ilmeisesti oikeas, mutta eihän toi edes näytä enempää. Niin mistä vitosta ne tietää, että onks täällä ajettu oikeaksi 31 000. Mut ainakin tää niinku näyttää siltä. Että tää meni leimaltakin ihan heittämällä läpi. Ei oo ikinä mikään auto mennyt näin helposti heittämällä leimalta läpi. Tykkää tästä videosta, jos tykätytyttää ja tilaa tää kanava nyt oikeesti, niin kun mä oon niin lähellä 100K, tältä kanavalta muutenkin tulee vaan joku yksi ilmoitus kuukaudessa.